Olipa kerran keskellä Pohjanmaata pieni, mutta loistelias onnenkylä, jota Tuuriksikin kutsuttiin. Kansa oli vilkasta ja iloluonteista, ja viisas kuningas johti valtakuntansa antaen kaikkensa. Mutta eräänä päivänä kylään saapui kaukaa valtamerten takaa kaunis neita. Kuningas menetti sydämensä neidolle. You like my love? Yes, ja niin rakkaus levisi koko Tuurin kylään. Nyt on juhannusirtit. Sitten on game over, jos ei tämä auta. Mä löytän naisen. Maailman 8. ihme. Yeah. Tällä kaudella Tuurissa vietetään kuninkaallisia häitä. Kiitoksia ja hyvää juhannusta. Ja perhe odottaa pienen prinssin syntymää. Tuurin kyläkauppiaan uudet jaksot. Maanantaisin 4. huhtikuuta alkaen TV5. Huh.